Joo. Meillä on paitsi minuutti. Ja kato, kun me ollaan nähnyt sinun lopetuksen. No, me yritän niinku, että mut ko... Jätkät jatkaa. Thank you.
No rockitaristi osaa soittaa 3 sointua. Helvetin hyvin. Ja sillä on 1 000 000 kuulijaa. Ja jatsrumpali tai jatskitaristi osaa soittaa 1 000 000 sointua. Ja sillä on vain 1 kuulija. Lähettekö juomaan vähän piirtein? Ei tämän kapuun lautusta.
pyöritään kapulla tuossa. Yeah.
California. Thank you.